siellä kaivaa Kranon kiemän itselleen toinen laukaus lähtee kiekkoon sinulle! Ei! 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 Mitä? edellisessä ottelussa ja siinä ainakin Granlundkin suuntaisen laukauksesta tulee vastaan hyökkäystä ajan. Ei! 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 Sieltä maalintekijä tulee. Vähän tuostakin luottaa, siis tämä ei ole ihminen. Sehän pudottaa polvilleen ja siitä yläkulmaan tarvaisi Matias Sjögren. Toivon menettää kiekkoon, sitten painaa perään. Piirstö tulee ryhkeästi ensin. Ja Piirstö loistava syöttö! Kappas! Saku Koivu silloin nuorena. Oi oi, kun se oli niin lahjakas poika. Otetaan yksi Sakulle. Sinne meni. Häkki. Otetaan yksi sen kunniaksi vielä. Häkin. On tää MM-kiekko nykyään niin hyvä. Tää on niin tasukasta. Hieno maa. Otetaan se kolmas. Se riittää mulle. Tiesitkö, että maali, eli häkki, on 1,5 metriä leveä sekä 85 senttimetriä korkea? Kous! Kuljetus pitäisi tapahtua sekunnin sadesosassa. Yes. Näytä, Koivu. Näytä! Älä lannistu. Tiesitkö muuten, että tuo jääkiekko painaa 47 grammaa? Eikö sinne pikkuhiljaa rupee ymmärtää, että mun varkut repeily saakeli selityksen takia? Kannattaa sä ette pikkuhiljaa kotia saman tien. Ja muuten, sinun aggressiivitasosi on aivan liian suuri. 97% sadasta. Kuulen viiltelyn ääniä. Tiesitkö sinä, että viiltelystä aiheutuu tulee bakteerielimistä, jotka menee verenkierron kautta kiveksiin ja sinun kiveksissä surkistuvat? Oi, oi! Yes. Se menee! Sulle mitä annetaan? Joo! Sinäkin siihen ruottalainen! Ei!
Otaks tuon peli vaan. Peli. No, se alkaa vähän loppumaan. Noin. Oi, oi, oi. Oi, oi, sinne meni. Oi, maa. Sinne meni. Ota. Makkaan. Terve, terve. Mun täytyy esitellä. Joonen ei päässyt paikalle, koska hän vammaisena kuvaa kameran takana. Niin meillä on uusi osallistuja. Hänestä tuli uusi autistilapsi.